kunnon nosteita sinne loppulentoon. Aika kovat ovat nuo, ja sen takia nyt Mattia ei päästetä matkaan, koska nuo ovat jo niin kovat nuo vastaiset tuolla alarinteessä 3 metriä sekunnissa, ja niinpä hän joutuu nyt odottelemaan hyppyvuoroaan tuossa parrulla, ja nyt tulee merkki. Hyvät ovat vastaiset alhaalla, nyt vaan kun pääsee keulalta kunnolla eteenpäin, niin sen jälkeen kaikki on mahdollista. Rauhallisessa hyvässä tulaja pitkälle. Olipa oikea hyppy. Kilpailun pisin hyppy ilman muuta, ja se menee pitkästi yli tuon Tsuripisteen, joka on 124 metriä. Kärkipaikka ilman muuta Matti Hautamäelle, ja 3 miestä tornista vielä tulossa näihin nosteisiin. Mahtava ilmalento, ja tässä näette kuinka hän joutuu ottamaan hypy väkisin alas. Se oli tulossa jo niin pitkälle, että se oli pakko ottaa alas. Muuten oltaisiin menty tasaiselle ja siinä olisi voinut käydä sitten jaloille hullusti. Ja kuuntelen tuolta taustakuulutuksesta, että uusi mäkiennätys 130,5 metriä. 139,9. Tuomarit sakottavat ilman muuta.